tähän nimenomaiseen biisiin tuli idea siitä, että mä luin sellaista heppua kuin Raymond Kurzweil, joka on muun muassa suunnitellut Kurzweil-syntetisaattorit, ja se on tämmönen jonkunasteinen teknologiaguru, ja se on kirjoittanut tämmöisiä kirjoja tulevaisuudesta, jossa selitetään, että esimerkiksi tulevaisuudessa ihmisaivoihin tullaan asentamaan mikrosiruja, joten ja tästä seuraa se, että ihmisten älykkyys tulee moninkertaistumaan ja ihmiset pystyy käsittelemään yhtä aikaa paljon enemmän informaatiota kuin mitä tällä hetkellä, ja mä ajattelin, että toi biisi tuossa niinku soi monenlaisia juttuja yhtä aikaa, niin se tavallaan niinku se voi kuulostaa sitten tulevaisuuden aivoilla hiukan erilaiselta kuin tällaisilla nykyisillä pelkästään orgaanisilla aivoilla. Siinä oli niin kuin tämmönen munkkikuoro, joka lauloi latinan kielellä semmoista noin 50 EKR kirjoitettua tekstiä, jossa käsitellään esimerkiksi maan ulkopuolista elämää. Ja sitten siinä oli tämmönen jousisektio, joka soitti ehkä vähän tällaista jotain barokkityylistä meininkiä, ja sitten oli tämmönen ehkä tämmönen 80-lukuun viittaava foni- ja syna-osio ja sitten tämmönen kitara-osio vielä.